time of the year now, you got people falling in love. Brings you good cheer now, when that mistletoe is above. Ja tervetuloa Maja Weekendin pariin. Nyt on siis perjantai-aamu kello 9.25. Mä oon tehnyt tässä vajaan tunnin töitä, vähän enemmän ja vähemmän. Ja mulla alkaa 5 minuutin päästä päivän ensimmäinen palaveri. Se on semmoinen team meetingi, mikä on, kulkee nimellä Coffee Break myös. Eli me ei ole mitään työjuttuja jutella, vaan ihan kaikkea vaihdetaan kuulumiseen sellaista. Mutta sen pidemmittä puheitta jatketaan tää vlogia. Ja saatte nyt nähdä, mitä mun viikonloppuun kuuluu. Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas but today. No niin, kello on nyt vasta vähän yli 10 aamulla. Mä söin siis aamupalakissa sellaisen niinku suklaapatukkajutun, tai sellaisen. Anyway, sellaisen patukan. Ja nyt mulla on nälkä jo, ja mä en niinku millään jaksa odottaa lounaaseen asti. Ja mä ajattelin, että mä söin nuudelin. Siis nää on mun ihan lemppari nuudeleita, mä oon niinku obsessed näiden kanssa. Ja mä tilasin itse asiassa netistä sellaisen, missä tulee 40 toita paketti. Niin odotan, että se saapuu, koska siis nää on loppu kaikista mahdollisista kaupoista, missä mä oon käynyt. Mä oon siis käynyt kaikissa niinku aasialaisissa pikkuruokakaupoissakin, ja ne on niinku loppu kaikkialta. No idea why. Katsokaa, miten upea pullo mulla on. Eikö hieno? Ajattelin tullut tässä vaan nyt raportoimaan. Kello on 11:30. Ja mä oon erittäin stressaantunut. Mä luulin, että tää työpäivä olisi silleen aika helppo. Että mulla oli tosiaan yksi deadline, mikä mun pitää saavuttaa tämän päivän loppuun mennessä. Ja mä olin silleen, että no mulla ei ihan hirveästi tehtävää siihen. Että sit mä voin auttaa muita juttuja, mitkä on sit niinku ensi viikolle due. Mut sit tottakai ihmiset aina yllättää ei positiivisesti, niin sit mä en oo viime yönä oikeastaan nukkunut hirveän hyvin. Mä nukkunut tosi huonosti, niin kiva. Sitten lisäksi mä just katsoin, mulla on pari niinku joululahjuttua ja muuta niinku tilattuna paketteja, mitkä pitäisi saapua tänään. Nyt just katsoin, yksi paketti, mikä piti saapua tänään, niin siinä nyt lukeekin, että se saapuu vasta huomenna. Ja mä oon suunnitellut, että mä en oo huomenna kotona. Sitten mulla on tulossa itse asiassa uusi iPhone tänään postissa, koska tää mun iPhone 7 on vähän outdated. Tää on vähän niinku vanha ja romu, niin mä tilasin sit uuden iPhone itselleni noin varmaan melkein kuukausi sitten. Niin se vihdoin tänään pitäisi saapua. Ja mä katson, että mulla, että se saapuu, niin sitä saapuu ilta 5 ja 6 välillä. Jolloin periaatteessa mä olin menossa johonkin, niin miksi mikään ei mene niinku suunnitelmissa. Tää päivä alkoi niin hyvin. Siis mä olin niin rentouttava, kiva aamu. Kaikki meni hyvin ja nyt niinku ei ole edes vielä puolen päivän aikaa, tuntuu, että kaikki menee niin kuin päin piip, helvettiä. Saanko nyt esitellä, miten upeat nämä on nämä meidän joululakanat? Siis mä rakastan, nämä on niin ihanat oikeasti. Ja sit katsokaa, miten upeat nämä on nämä taulut täällä meidän seinällä. Mun kaveri Jenni teki nämä mulle. Menkää seuraamaan Instagramissa Jevelarts. Jevelarts, mä en osaa. No, mä kirjoitan sen tuohon. Niin menkää seuraa. Mun kaveri tekee tosi hienoja tällaisia juttuja. No niin, kello on nyt 12:30. Mä ajattelin, pitää pienen lounasta on. Mä lähden käymään ostamaan kahvia tosta meidän lähikaupasta. Ja mä en nyt jaksa laittaa omaa takkiä päälle, niin mä laitan tän Davidin takin. Tää on oikein kiva ja lämmin. Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now. Hi. Okei, update time, kello on 3.20. Työpäivä on melkein ohi. Vielä 1,5 tuntia jäljellä suunnilleen tässä. Ja mä itse asiassa sain kaikki nämä asiat, mitkä mun piti saada tänään tehtyä. Mä sain ne tehtyä. Eli kaikki tää stressi, mitä mulla oli aamusta, se oli loppujen lopuksi aika turha. Eli lesson learned. Sä pystyt tekemään paljon enemmän asioita, mitä sä luulet, että sä et pysty. Tai siis, no, anyway. Does that make sense? Ei varmaan. Aivan paras hetki on koittanut, eli työpäivä on vihdoinkin ohitse. Yes, mä oon innoissani tästä. Davidin pari kaveri on tulossa meille kylään ihan kohta. Niin mä leivoin täällä joulutorttuja niille. Onks toi mun puhelin? Saapuks mun uusi puhelin? Oh my god! Thank you very much. Thanks. Yes, have a good day. Bye bye. You too. Take care. Bye. Oh my god, is that what I think it is?
That is my new iPhone. From Leicestershire. No niin, nyt kun tää postini on, niin keskeyttää mun tarina. Mut siis mä leivän joulutorttuja, ne on tuolla uunissa. Mä lähden itsekään ihan kohta kaupassa ja sitten tuun varmaan takaisin. Sitten varmaan juodaan jotain viiniä tai jotain ja sitten pelataan jotain lautapeliä niiden Devlin kaverin kanssa. Mut nyt mä ensin avaan tän paketin. Look at it. So beautiful. Tää on tää muovit irti. Satisfying much. Oh, wow. This is huge. Where's my old phone? I need to compare the sizes because this is way bigger. So this is the one iPhone 13 Pro Max in color gold. Tässä näkee tämän eron mun vanhan puhelimen ja uuden puhelimen koossa. Siis kattokaa. Tää siirtää kaikki tiedostot mun vanhasta puhelimesta. 4 tuntia. Fucking hell. Come on, my love. Just keep it just on. No, it looks better. Just the beard. So no one knows who I am. No one knows who you are indeed. Matkalla ruokakauppaan. Mä luulen, että täällä on vielä kylmempi, kun pukeudun oikein lämpimästi. Täällä on itse aika lämmin. Mä en nyt jaksa kävellä kotiin, niin mä otan tästä tällaisen skuuteriin. Put up the lights, the candles on the mantel, they don't flicker like they used to, with the snowflakes falling down. It's not Christmas time without you. Ready? Mulla on täällä myös kasvit laukussa. Me lähdetään käymään mun kaverin luona kylässä ja viedään sille meidän kasvit joululomaa ajaksi, niin viedään ne nyt jo. No niin, ollaan matkalle juna-asemalle. Tästä on noin semmoinen 20 minuutin kävelymatka. Meidän juna lähtee 34 minuutin päästä suunnilleen. Niin meillä pitäisi olla ihan hyvin aikaa kantaa nämä meidän kasvit mukana myös ja ostaa junalipus. Been a few years now, and this cold town's not quite the same. I wish you were here now, by the fire stoking the flame. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid, waiting for a white Christmas and today. Snowflakes falling down, it's Christmas time, but you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to, with the snowflakes falling down. Jätettiin meidän kassit tänne täällä lattialla ja ikkunalla sekä sitten tuolla. Ja nyt sitten lähdetään hakemaan kahvia jotain leivokseen ja mennään käymään kivalla pikku kävelyllä. Yeah? Yeah. You agree? Joo. Without you. No, it don't feel right without you. No, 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 it don't feel right without you. So April's gonna take Ollie through an agility course. A very quick one. Okay, having a nice walk in the country park. And there's Ollie right there. What the fuck? I got it on video. There was a random noise, right, April? Yeah. It sounded like a I could feel it in my chest. Yeah, like wow. Are you okay, Ollie? Are you good now? You come back.
How did you feel about the bang? It sounded like, you know, a cannon. Yeah. Definitely a cannon bolt. No, there was no boom. It was just duh. Crazy. It felt like someone's putting a drawbridge down. That's what I can picture. So we have a dog that's scared of walking across bridges here. I'm off. Evästauko. Me ollaan nyt kävelty ehkä joku noin 6 kilometriä. Ja meillä on ehkä jo noin tunti maksimissaan auringonvaloa jäljellä, kunnes tulee ihan täysin pilkkopimeetä. Mä en ole ihan varma, että missä me ollaan, että kuinka pitkästi meillä on vielä jäljellä tässä, mutta toistaiseksi kävelemme eteenpäin. But that would only be like 15 minutes that way. Then we could go around and then back. Time of the year now, you got people falling in love. It brings you good cheer now, when that mistletoe is above. No niin, löydettiin vihdoinkin poistumisreitti täältä puistosta. Yes, ei jäätä tänne loppuyöksi. No niin, kello on jotain noin 6 oikein illalla. Me just lähdettiin mun kaverin luota. Meillä on noin 20 minsa aikaa ehtiä junaan. Niin pitää ehkä vähän laittaa juoksuksi. Let's go! Can you sign up driving the sleigh? Or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas but today. Hyvää sunnuntai aamupäivää. 3. kerta toden sanoo. Me lähdettiin tästä just vielä kotoa 3 kertaa jo. Ja sitten joka kerta kun unohdettiin jotain, niin viimeisenä kerran unohdin siis tämän kameran kotiin. Sitä rastin hakemusta. Me ollaan nyt potkalla siis keskustaan. Meillä on tekee vähän siellä joulustuksia. Ja sitten me mennään Brysselille. Me ollaan nyt saavuttu keskustaan. Kävelään tällaisen puiston läpi just täällä. Meillä on noin tunti ehkä aikaa ennen kuin meidän pitää mennä sinne meidän brunssille. Itse asiassa meidän brunssi on kyllä vasta 3:00, että se on enemmänkin niin myöhäinen lounas kuin brunssi. Mutta anyhow, katsotaan nyt, että missä kaupoissa me mennään käymään. Snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantle, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. Now, and this cold town's not quite the same. I wish you were here now, by the fire stoking the flame. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away? Kevin's alone, not acting afraid, waiting for a white Christmas and today. Snowflakes falling down, it's Christmas time. But you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to. With the snowflakes falling down, it's not Christmas time without you. No, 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 it don't feel right without you. No, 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 it don't feel right without you.
Meidän shoppailut on ohitse. David laittaa hanskat käteen, koska täällä on aika kylmä. Mullakin on. Me ajateltiin nyt mennä näillä skuttereilla kotiin, koska ei kyllä jaksa kävellä ja täällä vähän alkaa tihkuttaa vettä. Let's go!